Se on Suomi terve. Tänään on teemana siivet. Mä teen siivet kolmella eri tavalla. Nimittäin vanhalle kunnon rasvakeittimellä, sen nykyaikaisella korvikkeella eli airfryerilla ja sitten vielä grillillä. No, mulla on tämmönen, jotkut sanoo kaasumikroksi, tämmöstä kunnon kaasugrilliä, mutta ne ei tiedä mitään. Tämä on hyvä laite. Ja siivet mulla on tällä kertaa ihan normaalit Hornetin valmiiksi marinoidut mukavat tuliset, ei oikeastaan tuliset, habanero siivet. Mä en ole kauheasti huomannut eroa sillä, että onko ne siivet naturaalia vai marinoitua, koska tottuus on se, että kun nää syöt siipiä, niin nehän uitetaan sen kastikkeessa sun muussa, niin se on ihan sama, että missä ne on ollut. Ne on vähän halvempia, kun niissä on nuo suolaukset ja muut, niin nehän säilyy pitempään tuosta marinoidut, niin sen takia ne on halvempia. Mutta ne on ihan hyvin ollut. Meillä on aika paljon siipiä syyä, varmaan niinku vähintään kerran viikossa. Meillä on varsinkin poika on kova fani, niin joo, mutta tässä nyt tulee vähän ohetta. Ja sitten lopuksi tulee myös siipiveikko oluen testi aidossa testitilanteessa, eli siipien kerran. No niin, ensimmäisenä laitetaan tuonne kaasugrilliin nämä vinksit, koska siinä kestää pidempään. Toinen kannattaa laittaa tätä kuokaspreitä tuohon pariloille, koska tahtoo muuten vähän jämähtää siihen tuohon kanan nahkapallaan niin helposti kiinni tuohon parillaan. Niin laitetaan ihan reippaasti tätä sitten kipataan nämä. Mä tein nyt sillä, että mulla on kaksi pakettia näitä, niin mä suurimman osan tein tässä kaasugrillissä ja sitten nuo, kun ne on pienemmät tilavuut, ne saa fraijaa vehkeeseen. Sillä tavalla. Ja se mitä tässä tehdään, niin sehän on tämmönen homma. Elikkä tämä erotellaan ja laitetaan tähän keskelle. Kolmipolttinen kaasugrilli, niin epäsuoralla grillauksella nämä paistetaan. Mä tykkään ite näistä siivistä, että ne on ylikypsiä, eli sillä, että se aivan irtoo se luu siitä lihasta ja näin. Niin se mitä tää nyt säätää, niin keskimmäinen poltti laitan pois kokonaan ja nämä ihan pienelle ja sitten kansi kiinni. Tässä menee aika kauan aikaa. Eikä mä en koskaan kato kelloa, kun mä grillaan. Mutta mä veikkasin, että semmonen 45 minuuttia. Ja se saa lämpö olla joku 150 astetta vaan. Ei tarvi olla paljon. Grillaamissahan parasta on se oottelu. Slow cook. Joo, mutta rajansa silläkin. Mulla oli aikaisemmin semmonen tornimuotoinen savustin, joka toimi briketeillä. Se oli vielä niin hyvin suunniteltu, kun se ei ollut Weber, vaan se oli joku toinen merkki, niin siinä sammua aina ne briketit sinne ja siinä piti niinku eri paikassa niinku polttaa niitä brikettejä ja sitten palavana kuumana siirtää taas jollakin piheelle sinne savustimen sisälle ja sehän oli ihan paskalaite oikeesti. Se kilomäärä lihaa, mitä siellä tuli pilattua, niin kuin mä tajusin luopua sitä vehkeistä, niin se oli aika mittava. Ja monesti siinä kävi sillä tavalla, että koko illan yritti sitä paistaa sitä lihaa sinne savustaan. Ja se jostakin kulmasta paloa ja jostakin se oli raakaa. Ja näin. Ja sitten kun ne kesti niin tuntikausia, niin saattoi käydä niinkin, että oli sitten niin itse niin pierus, että se homma meni vähän sitten ohitte, niin ajattelin, että
Vetäpä tuolla kaasu vehkeelle vielä. No niin, sitten laitetaan viikset seuraavaan laitteeseen, mikä on tämä airfryeri. Mulla on tuonne ihan perus Philipsin airfryeri. Tää on ollut vähän reilu vuoden, mulla ehkä... Olisiko tää niinku ollut jo 2 vuotta kohta? Joo, kohta tuli 2 vuotta. Paljon on käytetty, melkein joka päivä. Niin kuin huomaa, niin tuo teflonipinta on tuolta vähän lähtenyt. Tässä on vähän semmoista näiden vinksien kanssa, että siihen pitää myös laittaa sitä vuokaspreitä, tai se muuten pallaa vähän kiinni tuohon tähän koriin ne vinksit. Mutta näihin saisi periaatteessa niitä leivinpapereita sun muita, mutta en ole siihen lähtenyt, koska mun mielestä se idea tässä on se nimenomaan, että se ilma kiertää tuolla ympäriinsä. Myös tuolta niinku alakautta. Siinä on tommoset... Täällähän on tällaset... Tämmönen hieno... Hieno pyörekuvio siellä pohjassa. Sillä on ranskalaisia vampaiset. Ne oli vaan jotenkin perunajamiini. Niin ei oo mitään vaarallista, vaikka vähän paskaselta näytti. Mutta joo. Lyöpä tuohon tuo. Jees, elikkä... Koska... Airfryer on toiseksi hitain laite näistä näin, niin laitamme nyt tuonne porisemaan. Eli tästä semmonen, jos 900 grammaa painaa tämä näin, niin se on 450 grammaa. Tää menee tänne. Tiedä kuuluu kameralla, mutta joku siellä vuotta jotakin. Epäilet, se on joku V8-laite, niin mukavalta kyllä kuulostaa. Omakin kamera on ollut ajossa jo. Onko se ollut viikon verran? Mukavahan se on ajellut tuolla. Jee. Näitä on sen verran vähän. Se ilmankierto on täällä hyvin oleellinen juttu, niin laitapa tuohon niin 180 astetta ja laitako minuutteja, niin vaikkapa 30 heti kärkeen. Yleensä tällä airfryerilla tulee aina kyllä tulee kypsää ja näin, mutta se juttu mikä siinä on, niin todella pitää sitä laittaa aina lisää aikaa, että saa ne kaikki pinnat niinku tehtyä hyväksi, rapeaksi. Kun jos ne vinksit on siellä jäässä, niin eihän ne kypsy kunnolla. Ja se pinta on hyvin tärkeä vinksi, ja se mä en tykkää mistään kumisesta nahkapinnasta. No niin, kaasukrillissä vinksit on ollut vartin. Mittari näyttää pikkusen vajaa 150. En ottaa availu yhtään kertaa, koska if you're looking, it ain't cooking. Ja tietän tämä vanha viisaus. Eli lämpökarka kun rautellaan. Mä laittoin nyt vuokaspreitä noihin ja tämä kaikki pitää yksitellen kääntää. Niin kuin huomataan, niin tämä aika maltillisesti tässä niin kuin kypsyy. Ei tuu mitään tummaa pintaa sillä äkkiä, mutta menee kaikki just niinku pitää. Loppuvaiheessa voi sitten pinnan tehdäkseni nostaa vähän lämpötilaakin, mutta vielä ei ole mitään kiirettä sille. Tärkeää, että ne kypsyy oikein hyvin läppäis. Näin. Sitten viimeisenä laitetaan vanhan kunnon rasvakeittimeen vinksit. Tämähän on se klassinen ja oikein tapa tehdä vinksit, mutta tämä on pikkusen vaivalloinen tämä, koska hankalin hommahan tässä on tämä öljynhallinta ja putsaaminen. Tämä on niin pommivarma menetelmä, niin öljy kuumennettaa ja siihen laitetaan ruokaa ja se valmistuu näin. Mutta mihin laitat se öljy? Joka kerta ei vitti uutta öljyä laittaa ja missä näin säilytät sen ja näin. Lisäksi tulee kärryä ja kaikkea muuta ja
ei toi vissiin ole kovin terveellistäkään, jos niinku jatkuvasti sitä öljyä imme itteensä. No, mutta se on kuitenkin harvoin voi tehdä tällaista, tai ehkä useinkin, mutta riippuu vähän tilanteesta. Ui. No niin, me lähdin tuonne kypsymään. Se on ihan henkilöstä kiinni. Minkälaisia rasitteita on? Pystyykö syömään rasvaa määrättä vai tuleeko sydäriä vähemmän? Sielläpä ne kypsyy. Tuohan tulee aika äkkiä. Tässä mä olen ottanut huomioon sitä, että täällä on pakkasta ulkona. Niin. Miten tuo airfryer jaksaa, sehän on sisälaite. Niin. Toivottavasti jaksaa pitää tuon lämmön. Tähän voisi vähän nostaa tuon lämpö, kun avasin äsken tuota noin. Lämpö vähän tippuu. Katsaus vinksien paistumisiin. Grillissä on ollut puoli tuntia. Tässä on ollut noin vartin. Näyttää aika hyvältä jo. Fryerissä ollut, mitä ne on ollut, parikymmentä minuuttia. Saa vielä paistaa. Grillissäkin saa vielä paistua. Laitapa pikkusen enemmän hönkää sinne. Se on noin 150 tuo lämpötus. Saa vielä paistua. Huomasin tuossa, että en ilmoitellut noita lämpötiloja, mutta Silvercrestissä on laittu 150 astetta kanalle. Ja se on siinä päällä. Fryerissa aluksi oli 180 astetta. Nyt loppuukohden nostin 200, koska haluan tuon kuoren vähän krispiksi. Ja samaa täällä grillissä nostin vähän lämpötilaa. Näyttää olevan 175 ja 36 minuuttia ollut tuolla grillissä. Vinksit. No niin, tässä banaana on. Nämä on tehty rasvakeittimessä, nämä on tehty airfryerissa ja nämä on tehty kaasugrillissä. Äkkiseltään sanottuna kaasugrillin ja fryerin ulkonäkö on samanlainen, mutta tämä rasvakeittimen on varsin paljon niin kuin ruskettuneempi. Otan jokkaista yhden tämmösen yksiluisen näytekappaleen. Näin. Ja se mitä mulla on tässä niinku isukkeena on poppomiehen spicy ppq kastike. Mä tykkään tästä vinksien kanssa. Noin. Sitten Siipiveikkojen medium vinksikastike. Tämä on mun mielestä paras sikäli, että tässä on niin paras tämä koostumus. Tämä on tämmöistä vähän tämmöistä niin jähmeempää. Ne on ne hotimmat, ne on semmoista juoksevampaa. Mä en tykkää siitä. Siis tykkään paljon tulisuudesta, mutta koostumus ratkaisi tässä ja maku. Sitten aurinjuustodippi. Tämä on ensimmäinen Google-haku tulos. Siinä on partaukkojugurttia ja sitten vähän limemehua ja sitten, koska sitruunamehu ei ollut, sitten mustapippuria ja vähän suolaa. Hyvin yksinkertainen. Joo, ja sitten pääasia. Siipiveikot, siipilaager. 4,5-volttinen. Katsotaan sitä, tää on siis Tornion Panimon tekemä. Miltä alkaa maistua? Ja niinku
tosi tupeteilla käy aina joskus, niin akut loppuu ja virtapankit on lasten tyhjentämät, niin piti vaihtaa kameraa. No, mutta oluta ei kylmä, niin taas kylmätä kyllä viinistäkin. Yllätyy ehkä positiivisesti. Varsin neutraalin makuinen, ei ole semmoinen hirvittävä humaloitu. Ainesosat Lapin vesi, ohramallas, humala, hiiva. Ja idea siipilääkäri syntyi jo vuosia sitten. Millainen olut täydentäisi siipielämystä? Lopulta 30-vuotis juhlavuotis kunniaksi siipiveikot päättivät kehittää yhdessä Tornion panimon kanssa tämän täydellisen kumppanisiiville. Monen eri maustetun alueen ja vielä useamman siiven jälkeen syntyi siipiveikot siipilaakeri. Raikas, hituisen hedelmäinen ja sopivan kevyt olut, joka vie siipielämyksen aivan uudelle tasolle. Tehty nautittavaksi siipien kanssa tai ilman. Jep, hyvähän tämä on. Tämä on tämmönen suorattamaton näköjään ja ei oo mitenkään, ei taas sitä älytä rooli. Tuotapa nyt tätä, mikä pitää ottaa rooli, eli tämä vinssi, siipi. Tämä on tää fryerin tekemä, tai tuo, siis sen oikean fryerin, eli rasvakeittimen. Todella rapsakka. Saattaa olla vähän liikaa aikaa noin lyhyelle tai vähälle määrälle vinksejä. Sitten airfryerin tuotos. Ihan hyvä, mutta ehkä pikkusen ylikypsempi saisi olla. Sitten kaasukrilli. Sama ehkä tuossa olisi saanut olla ehkä 10 minuuttia kauemmin. Olisi vähän vielä ylikypsynyt. Tuossa kun nostelin niitä pois sitä grillistä, niin osa niistä oli jo mennyt semmoiseksi, että siihen jää vaan niinku... Saattoi olla, että se hajosi se siipi siinä, että lähti luut mukana, mutta ihan kaikki ei. Eli... No, tämä keli on vähän haastava pakkasta. Näin, mutta äkkiseltään sanottuna, niin ehkä paras kuitenkin oli tuo vanhan se kunnon rasvakeittimen se tehty. Ja nyt kun on siivemakua suussa, niin tämä olut on ihan jees. Joo, kyllä tuo toimii. Mutta se on just hyvä, että se, siis vinksejä syössähän useasti olutta menee aika paljon, varsinkin jos on vähän tulisempaa, niin tämä toimii hyvin. Tässä on sopiva kevyyt ja semmoinen, ei tää liikaa roolia, koska tässä kuitenkin ollaan syömässä. Jep, pitää antaa peukku. Morjens.